Pyrimme löytämään vastauksia teidän katsojien mieliä askarruttaviin hengellisen elämän kysymyksiin. Kanssani näitä vastauksia on etsimässä pastori Aki Miettinen. Ja ei muuta kuin mennään tämän kerran ensimmäiseen kysymykseen. Aki, ensimmäinen kysymys, jonka olemme nyt tähän ohjelmaan valinneet, on lyhyt ja ytimekäs. Miksi tulee maksaa kymmenyksiä? No, lyhyesti ja ytimekkäästi, jos siihen vastaisi, niin siksi, että Raamattu kehoittaa meitä antamaan kymmenyksiä. Itse asiassa tuossa oli vielä jatkokysymys, että kun Uusi testamentti ei selkeästi kehoita siihen. No näin me voimme tänään sanoa, että siis jos me lähdetään, Kristus täytti lain, hän täytti myös seremonialain ja nämä vaatimuslait. Mutta itse asiassa siis kun me mennään kymmenyskysymykseen, niin ensimmäinen, joka maksoi kymmenyksiä Jumalalle jo 1000 vuotta ennen lain antamista, niin on Abraham. Hän antoi kymmenykset sieltä me ensimmäisen Mooseksen kirjan 14. luvusta. Voimme lukea näin, ja kiitetty olkoon Jumala korkein, joka antoi vihollisesi sinun käsiisi. Ja Abraham antoi kymmenykset kaikesta, hänelle kymmenykset kaikesta. Ja edelleen sitten Jaakob, joka oli tällainen, sanoisinko, hän edustaa ihmisryhmää, joka käy kauppaa Jumalan kanssa. Tämä on edelleen ensimmäistä Mooseksen kirjaa, sen lukua 28 ja sieltä lopusta. Ja Jaakob teki lupauksen sanoen, jos Jumala on minun kanssani ja varjelee minut sillä tiellä, jota nyt kuljen, ja antaa minulle leipää syödäkseni ja vaatteita pukeutuakseni, niin että saan palata rauhassa isäni kotiin, niin on Herra oleva minun Jumalani. Ja tämä kivi, jonka olen patsaaksi pystyttänyt, on oleva Jumalan huone. Ja kaikesta, mitä minulle suot, minä totisesti annan sinulle kymmenykset. Ja nämä on siis jo ennen Horebilla annettua lakia, 1000 vuotta ja useita satoja vuosia aikaisemmin. Ja nyt kun me tullaan sitten tähän aikaan, joka on siis sitä aikaa, josta voisi sanoa, että kun me otetaan Jeesuksen opetukset, niin sieltähän löytyy ihan 3 kärkeä. Hän puhui hyvinkin paljon nimenomaan rahasta. Hän puhui haureudesta ja ulkokultaisuudesta, farisealaisuudesta. Ja vaikka Uudessa testamentissa siis me emme löydä lain käskynä enää kymmenyksiä. Me voidaan kuitenkin esimerkiksi Malakia, joka on viimeinen Vanhan testamentin kirjoista, niin sieltä löytyy todella siis voimakas Jumalan sana profeetan kautta Jumalan kansalle. Riistääkö ihminen Jumalalta? Te kuitenkin riistätte minulta, mutta te sanotte, missä asiassa me sinulta riistämme? Kymmenyksissä ja antimissa. Te olette kirouksella kirotut, kun te, koko kansa, riistätte minulta. Tuokaa täydet kymmenykset varastohuoneeseen, että minun huoneessani olisi ravintoa, ja siten, ei siis sitten, vaan siten koetelkaa minua, sanoo Herra Sebaot. Totisesti minä avaan teille taivaan akkunat ja vuodatan teille siunausta ylenpalttisesti. Ja minä karkoitan nuhtelullani teiltä syöjäsirkat turmelemasta teidän maanne hedelmää, eikä teidän viiniköynnöksenne kedolla ole hedelmätön, sanoo Herra Sebaot. Ja teidän onneanne kiittävät kaikki pakanat, sillä te tulette olemaan ihasteltu maa, sanoo Herra Sebaot. Siis kymmenyksistä, ja kun niistä tehtäisiin parannus, niin tämä olisi seuraus. Ja vaikka nyt emme löydäkään sitten tuota Uudesta testamentista tällaista lainomaista käskyä maksaa kymmenyksiä, niin kyllä siellä kuitenkin sitten sanotaan esimerkiksi Jeesuksen, kun hän oli temppelissä ja hän puhuu myöskin kymmenysten antamisesta. Farisealaiset tekivät sen näyttävästi, mutta sitten siellä ne
lesken kaksi ropoa, niin kyllä niiden tulisi kilistä meidänkin korvissamme, koska Jeesus sanoi hänen antamisestaan, että nämä kaikki muut antoi liiastaan, mutta tämä köyhä leski antoi kaikki, koko elämisensä, vaikka oli vain muutama roponen. Eli siis kyllä kymmenykset tuohon Malakiaankin perustuen, niin ne ovat tie, yksi tie koetella Jumalaa ja hänen siunaustaan. Tässä yhteydessä muistuu mieleeni vaan se, että lähetyskentällä ollessani niin me keskustelimme siitä, että pitäisikö nyt köyhässä Afrikassa seurakuntalaisille, siis köyhille afrikkalaisille, opettaa kymmenyksen maksamisesta. Ja me tultiin juuri tähän tulokseen siis, että jos emme me opeta heitä tuomaan seurakuntaa kymmenyksiä. Niin he eivät saa kokea sitä siunauksia. Niin me suljemme heitä silloin yhden kanavan kokea Jumalan siunauksia. Ja uskollisuutta ja hyvyyttä. Ja nyt vaikka tämä ei aina tapahdukaan, niin kuin voin kertoa esimerkin siitä, että Keniassa eräs perunan viljelijä sitten kun tuli uskoon, niin kun hän sai 10 säkkiä satoa, niin hän toi sen yhden säkin seurakuntaan kymmenyksenä siitä maan tuotosta. Ja sitten hän muutaman vuoden ja 10 vuoden kuluttua, niin hän oli Kenian yksi suurimmista perunan tuottajista. No mä en tarkoita tällä sitä, että jos me annetaan tässä nyt 100 euroa Jumalalle, niin Jumala sitten antaa 1000 euroa tai 10 tonnin takaisin. Mutta siis Jumalan siunaushan on se, joka tekee rikkaaksi. Ja Jumala palauttaa tämän siunauksensa meille, ei välttämättä rahana, mutta kuitenkin hänen siunauksensa on siellä siellä meidän elämässämme. Ja niinpä me voidaan esimerkiksi välttyä sairauksilta tai muutoin hän korvaa meille sen. Eli siis se meidän mielemme tulisi olla niin kuin Paavali siitä meille kirjoittaa näin korintolaiskirjeessään, kun hän puhuu, niin hän sanoo näin: huomatkaa tämä, joka niukasti kylvää, se myös niukasti niittää, ja joka runsaasti kylvää, se myös runsaasti niittää. Antakoon kukin niin kuin hänen sydämensä vaatii, ei surkeillen eikä pakosta, sillä iloista antajaa Jumala rakastaa. Ja Jumala on voimallinen antamaan teille ylenpalttisesti kaikkea armoa, että teillä kaikessa aina olisi kaikkea riittävästi, voidaksenne ylenpalttisesti tehdä kaikkinaista hyvää, niin kuin kirjoitettu on. Hän sirottelee, hän antaa köyhille, hänen vanhurskautensa pysyy iankaikkisesti. Eli ja hän jatkaa sitten vielä niin, että te kaikessa vaurastuen voitte vilpittömästi harjoittaa kaikkinaista anteliaisuutta, joka meidän kauttamme saa aikaan kiitosta Jumalalle. Eli ei Paavali puhu tässä kymmenyksistä, mutta hän puhuu kuitenkin niiton ja kylvön laista antamisen yhteydessä. Ja siihen liittyy siis myöskin Paavalilla käsitys siitä, että Jumala on voimallinen antamaan teille ensinnäkin siis kaikkea armoa. Ja tässä hän kytkee armon siihen, että aina olisi kaikkea riittävästi. Jotta te voitte tehdä ylenpalttisesti hyvää. Siis Paavali on hieno adjektiivi-attribuuttien käyttäjä. Ja sen tähden tämä kymmenysten antaminen tai antaminen Jumalalle, jos sanotaan näin, että se ei ole laki, niin voisi sanoa näin, että siten koetelkaa minua. Niin mehän voimme tehdä myöskin sopimuksen Jumalan kanssa, että jos mun uskoni ei riitä siihen heti siihen 10%, niin mä sanon Jumalalle, että minä koettelen. Mä annan 5% ja katson sitten sitä, että siunaako Jumala. Ja kun Jumala siunaa, niin onhan näitä tarinoita siis todella olemassa, että ihmiset antavat 20, 30, 40%, eikä heiltä puutu elämästä yhtään mitään. Siis Jumala on todella siunauksien Jumala. Ja sitten tämä, kyllä minä opettaisin erityisesti tänä aikana nuorempaa sukupolvea, koska mehän elämme nyt murroksessa. Tämä suuret ikäluokat, joillekka ihan
sanotaan 30 vuotta sitten, niin opetettiin hyvinkin lainomaisesti kymmenysten tuomisesta seurakuntaan. Nykyään hyvin harvoin kuullaan enää kymmenyssaarnoja, ja yleensä rahasta on meidän ajassamme vaikea puhua. Toisaalta meidän on myönnettävä, että toisen metsä on helppo myydä, mutta kuitenkin meidän tulisi tämäkin tie avata meidän ajassamme selkeästi, että siis kun me tuomme ja annamme seurakuntaan, niin että Jumalan seurakunnassa olisi sitten, Paavali puhuu tasauksesta, että meillä olisi mahdollisuus harrastaa diakoniatyötä, auttaa, niin että ei ainakaan seurakuntalaisten tarvitsisi olla tuolla leipäjonoissa, että seurakunta kykenisi pitämään huolta, ihan niin kuin se tapahtui siis. Meidän tulisi todella miettiä, että mitä ensimmäisenä helluntaina tapahtuu, kun Pyhä Henki tuli. Kuinka suhde omistamiseen, siis tähän rahan käsittelyyn myöskin muuttui. Niin kyllä olen sitä mieltä, että kymmenykset tulee antaa. Voimme näin koetella sitä ja kokea Jumalan siunausta. Ja paikka sitten, johon kymmenykset tuodaan, niin on Jumalan huone. Ja tänä päivänä mä ymmärtäisin, että se on seurakunta, eli se uskon yhteisö, johon me kuulumme. Mistä saadaan itse niin kuin hengellistä ravintoa niin sitten viedään se. Kyllä. Ja tämähän olisi siis tavattavan helppoa matematiikkaa, että jos seurakunta on 10 jäsentä, jotka kaikki tienaa, ja he maksaa kymmenykset, niin he pystyisivät palkkaamaan yhden pastorin, jolla on sama palkka kuin kun he saavat keskimäärin. Aivan. Koska 10 × 10 = 100, niin hän saisi sen saman palkan. Ja näin tietysti niin ajattelen, että tämä Jumalan matematiikka perustuu myöskin tähän, että siis hänen huoneessaan, eli seurakunnassa, olisi antaa. Sitä varten seurakunta on olemassa. Ja rohkeammin tänä päivänä opettaisin kymmenyksistä. Tuokaa, koitelkaa Jumalaa. Hän on uskollinen, hän on vanhurskas ja nimenomaan oikealla, siis iloisella mielellä, ei siis tällainen hyötyajattelu, että Jumala, nyt kun mä annan tässä satkun, niin varmaan sitten tulee tonnin palkankorotus tai jostain muusta mä saan 1 000 € tai 10 000 takaisin. Ja sitten se on jännä, koska Jumalan luontohan on, että Jumala on antaja, niin me varmasti niin kuin salatulla tavalla päästään osalliseksi siitä Jumalan luonnosta myöskin, jos se niin kuin Pyhä Henki saa meissä vaikuttaa sitä halua antaa. Autuampi on antaa kuin ottaa, niin me saadaan tehdä ikään kuin Jumalan tekoja myöskin siinä antamisessamme. Siitäkin varmasti tulee semmoinen, että siitä tulee niin kuin sitä ihanampaa, mitä enemmän siihen pääsee sisälle. Niin siis antajan ilo, siis se on oikeastaan meihin rakennettu myöskin, että antaessamme me itse asiassa, kun me havaitsemme, että hei, me voimme tehdä jonkun jotain hyvää, kun me jaamme sitä hyvää, niin se meidän onnemme ja siunauksemme kasvaa. Ja kyllähän se tässä asiassa on niinkin, että kun näistä kymmenyksistä paljon puhutaan, niin eräs tällainen linnakundi, joka tuli sitten uskoon, ja kun häntä varoitettiin, että älä nyt sinne ainakaan mene siihen seurakuntaan, että siellä vaaditaan kymmenykset. Niin hän vaan totesi tälle sanoi, että ai, pääseekö siellä niin halvalla, että kun entinen herra vei kaikki, että riittääkö siellä 10%. Tämä oli hyvä juttu, mutta tiedätkö, Aakin, meillä on vielä toinen kysymys, mikä meidän pitäisi vajaassa 6 minuutissa käsitellä. Tämä toivottavasti vastasi kysyjän ajatuksiin ja kysymyksiin koskien näitä kymmenyksiä, eli kymmenyksiä on hyvä maksaa. Mutta toinen kysymys on sellainen, että tuleeko uskovan kuulua johonkin seurakuntaan, tai miksi tulisi kuulua seurakuntaan? Kyllä, se nousee siis ihan myöskin Raamatusta. Raamatusta se nousee, että siis seurakunta on Kristuksen ruumis, se on monessa yhteydessä. Efesolaiskirjeessä muun muassa siis, että ja kaikki hän on asettanut hänen siis Jeesuksen jalkainsa alle ja antanut hänet kaiken pääksi seurakunnalle, no, joka on hänen ruumiinsa. Tämä itse asiassa vielä oli niin kuin sitä kysymässä, että onko mahdollista ajatella, että kuuluu tähän niin kuin tämmöiseen universaaliin seurakuntaruumiiseen, että minkä tähden pitää kuulua johonkin paikallisseurakuntaan. Mä esitin vähän huonosti sen kysymyksen. No joo, tämä universaali seurakuntaoppi, niin sillä on hämmästyttävän laaja kannatuspohja ja pyritään kieltämään siis tämä
paikallisseurakunta Totuus, joka nousee Raamatusta. Siis se ihan jo siellä, että siellä on kirjeet, jotka on nimetty, otetaan nyt ilmestyskirjasta ne 7 seurakuntaa, niin ne on tietyllä paikkakunnalla oleva. Voitaisiin määritellä näin, että seurakunta on tietyllä paikkakunnalla oleva järjestynyt uskovien joukko. Vaikka tämä seurakuntajärjestys, ne raamit, me löydämme ainoastaan vanhimmat diakoonit ja me löydämme sitten hengen virat. Mutta kyllä siis selkeä kokonaisuus, kun Jeesus, kun Pietari tunnustaa, että sinä olet Jeesus, Kristus, elävä Jumalan poika, niin Jeesus sanoi hänelle, että autuas olet sinä Simon Pietari, koska ei tätä ole sinulle liha ja veri ilmoittanut, vaan minun isäni, joka on taivaassa, ja tälle tunnustukselle minä rakennan seurakuntani. Ja paikallisseurakunta siis nimenomaan hengellisen kasvun kannalta, seurakuntayhteys on välttämätön. Ja jos mä esittäisin tällaisen kysymyksen, kun me ollaan TV:ssä nyt tekemässä, että jos ihminen TV:n ääressä tekee TV-evankelista, sanoo, että nyt rukoilet syntisen rukouksen, ja hän rukoilee sen sydämestään, niin onko hän pelastettu vai ei. Niin me sanomme, että emme jätämme tämän Jumalan käsiin. Mutta Raamattu ei tunne sellaista, Uusi testamentti ei tunne sellaista pelastusta, jossa uskoon tullut ei olisi liittynyt seurakuntaan, siis paikalliseen seurakuntaan. Vaan ihan niin kuin vanhat pyhät, siis kirkkoisät sanoivat jopa näin, että siis extra ex lesium nulla saalus est, eli seurakunnan ulkopuolella ei ole pelastusta. Paavali korintolaiskirjeessä esimerkiksi seurakuntakurista, ihan niin kuin Jeesuskin puhuu seurakuntakurista, niin hän puhuu, että ihminen tulee hyljätä, erottaa yhteydestä. Ja puhutaan, ja myöskin sitten tämä nimenomaan tämä ihmiskeho, metafora, kielikuva, armolahjoissa kaikessa puhuu siitä, että me olemme osa Kristusruumista, joka on siis seurakunta. Ja minkä tähden erilaisia seurakuntia, niin se on tietysti valitettavaa, mutta näkisin, että nekin on tarpeellisia, koska me ollaan erilaisia ihmisiä. Me tarvitsemme erilaisia seurakuntia. Eli joku on verrannut tätä seurakuntaa niin kuin suureen taloon, johon on monta porstuaa. Että me tullaan sitten eri porstuasta vain siihen kansainväliseen tai universaaliin seurakuntaan. Mutta jokaisella ei Raamattu tunne tällaista irrallista, virtuaalia seurakuntayhteyttä. Siis jo ehtoollinen puhuu siitä. Siis todella seurakunnan tarpeellisuudesta. Ja toisaalta ajattelee, että just se, että on niin kuin jollekin vastuussa, on seurakunnan johdolle vastuussa, ja he myöskin valvovat meidän seurakuntalaisten elämää, että me pysytään uskossa ja oikealla tiellä. Että sekin on tärkeää. Ja sitten toisaalta myöskin, mitä mä itse koen, että seurakunnasta saa myöskin monenlaista tukea ja apua, ja jos tulee elämään vaikeuksia tai tällaista, niin on se rakastava seurakuntayhteisö, johon voi turvata. Ja vaikka nyt muuttaisi uudelle paikkakunnalle, niin se, että siellä on se seurakunta, johon voi liittyä ja löytää sieltä sisaria ja veljiä. Että onhan se valtava voimavara. Tai kun puhuit tuosta uskoon tulevasta TV-evankelistan kautta, niin se on vähän niin kuin kuvana, että jos lapsi syntyisi, eikä kukaan pidä siitä huolta, niin usein tämä vastasyntynyt menehtyy. Että sen tähden seurakunta on myöskin varmaa, että hoitaa ja ruokkii. Kyllä, ja kaikki siis se kokonaiskuva, siis meidän tulee ottaa siis Raamatun kokonaisilmoitus tässä myöskin, siis Jumalan kansa. Totta kai meillä on universaali seurakunta, mutta se muodostuu sitten näistä paikallisseurakuntayksiköistä, ja jokaisen tulee löytää, siis en mä voi kuulua irrallisena jäsenen johonkin universaaliin seurakuntaan tai virtuaaliseurakuntaan, vaan mä olen ihan niin kuin kehossa, niin kuin Paavali sanoo, niin jokaisen seurakunnan tulisi muodostaa tällainen, että siellä on nämä hengen virat, siellä on hengen hedelmä ja hengen lahjat, ne toimii tässä seurakuntaruumiissa, joka rakentuu. Ja sitten Pietarilla on kuva hengellisestä huoneesta niin edelleen ja niin edelleen. Eli kyllä se on siellä niin kuin sisään rakennettuna hyvin voimakkaasti tämä, että se on
paikkakunnalla, niin kuin mä sanoin, niin uskovista koostuva järjestynyt joukko, joka on järjestynyt Raamatun ilmoituksen mukaisesti. Sitä johtaa vanhimmat, siellä on diakoonit, hengenhedelmä kasvaa, armolahti, ja me hiomme toisiamme siellä, niin kuin Pietari opettaa. Ja Kiitos Aki. Toivottavasti näistä kahdesta eri alueen vastauksesta oli sinulle, hyvä katselija, apua tällä kertaa. Taas ensi kerralla Aki Miettisen kanssa paneudumme teidän seuraaviin kysymyksiinne. Kiitos tästä.